Lämpimästi tervetuloa tähän aikaan Merkit-ohjelman pariin. Nimeni on Lassi Erpiö. Tänään mennään semmoiseen asiaan, mikä liittyy aika paljon näihin tämmöisiin kännykkäasioihin myöskin. Miten me sitten niiden kanssa toimitaan, se on tärkeää, ja mitä tulevaisuus sitten tuo tullessaan tämän tekniikan osalta ja nimenomaan näihin verkkoihin. Jos ajatellaan tätä lähtökohtaa, niin Pohjoismaiden pääministerit esittivät toukokuussa 2018 yhteisen julkilausuman, jossa todettiin, että Pohjoismaista luodaan maailman ensimmäinen ja yhtenäisin alue, jossa 5G on tehokkaasti käytössä. He haluavat nopeasti toteuttaa viidennen sukupolven langattoman verkon Pohjoismaissa. Suomi haluaa jopa olla Pohjoismaiden ykkönen. Kysymys on siitä, että tämmöisen kännykän viestintä kulkee tämmöisiä elektromagneettisia radiotaajuuksia myöten, ja mobiilidaatta kulkee sitten sinne tukiasemalle, ja se voi olla semmoinen pönttö siellä kerrostalon katolla tai sitten radiomastossa olevia laitteita, pönttöjä. Sieltä sitten se menee valokuitua pitkin seuraavalle tukiasemalle ja lopulta sitten sinne datakeskukseen. Eli periaatteessa tällä tavalla meillä on kahdenlaisia tapoja liikuttaa puhelinviestintää langattomasti tai valokuitua pitkin suoraan. Jos sulla on esimerkiksi kerrostalossa tämmöisiä kiinteitä verkkoja, niin silloin se menee niitä pitkin. Se on tietysti turvallisempaa monella tavalla. Mutta jos ajatellaan sitten talon katolla ja näitä mastoja, niin siellähän se, joka rakentaa tämmöisen maston, niin se ottaa sen korkeimman paikan ja loput sitten saavat niitä alempia paikkoja. Operaattorithan eivät kerro näistä suuntauksistaan ja nopeuksistaan. Suomessa tuli 1G eli NMT-verkot 1981 aina vuoteen 2010 saakka 450 ja 900 MHz taajuuksilla. Sitten seuraava sukupolvi oli 2G eli GSM-verkot. 3G-älypuhelimet UMTS-teknologia tuli vuonna 2007. DNA toi silloin myös tämän mobiililaajakaistan. Ja 2010 oli 4G-vuoro, ja nyt sitten 2018 eteenpäin on jo rakennettu joihinkin alueisiin, Turku ja Tampere, Helsinki, näitä 5G-verkkoja. Ja tämä rakentaminen jatkunee 2025 vuoteen saakka vähintään. Aika näyttää, tuleeko se verkko ja missä muodossa. Tärkein taajuusalue tulee olemaan 3,5 gigahertsiä, eli 3500 megahertsiä. Mutta lisää nopeutta, suurempi kapasiteetti ja vähemmän viivettä. Joka osa-alueelle on operaattorit luvanneet 10-kertaista parannusta. Tämä on siis se syy, miksi tätä ajetaan, ainakin näin on väitetty. Suomessahan käytetään mobiiliverkkoa eniten maailmassa. Ajattelepa sitä vähän. No toisaalta se on ymmärrettävä, kun nämä Nokia-puhelimethan tulivat Suomesta ja Suomi on ollut edelläkävijä. Halvat liittymät, ei datakattoa, videostriimien katselu on mahdollista, maailman puhtaimmat tietoverkot, ei haittaohjelmia. Mutta jos ajatellaan tätä siirtymistä 5G:hen, niin silloin siirrytään myös paljon haavoittumampaan teknologiaan tavallaan. Pilvipalveluja tulee lisää. Ja kysymys verkon toimijoiden luotettavuudesta on noussut myös esille. Siellähän on Nokia, Ericsson ja Huawei, jotka toimittaa näitä verkkoja. Ja operaattoreinahan Suomessa on DNA, Elisa ja sitten Telia. Ja nyt on tietysti olennaista se, että kuka pääsee aina tuomaan uusia ohjelmistopäivityksiä ja millä tavalla. Verkkohyökkäys on mahdollinen, kyberturvallisuus on tärkeä, ja siinä mielessä verkon lamauttaminen on yksi hyökkäysmuoto, kerätä viestiä, muokata dataa ja pysäyttää toimintaa. Nämä asiat on nyt tutkinnan alla olleet Suomessa ja ilmeisesti jatkuu muuallakin. Tämä 5G-verkko tulee hyödyntämään ensin alkuun 4G-tukiasemia, niin kuin se nyt on nähtävillä, mutta pyritään tämmöiseen standalone-arkkitehtuurin, jossa sitten pelkästään 5G:tä varten tulee näitä omia tukiasemia.
Ja tuollahan on ajatus se, että esimerkiksi kadun lyhtypylväisiin tulisi näitä erilaisia lähettimiä, ja se on melko taajaa silloin. Ja tässä syntyy sitten ongelmia tämän säteilyn osalta. Mutta 4G:täkin voidaan kehittää, ja siitä otetaan varmaan 4G-verkostakin, otetaan kaikki tehot irti, todetaan tässä Mikrobitti-lehdessä 2018 numero 2. Siinä on artikkeli 4G:stä. Ja kun ajatellaan sitten sitä, että mihin tässä pyritään, niin EU pyrkii siihen tai on antanut ohje tavallaan, että maaseudulle tulisi tämmöinen 700 megahertsiä ja kaupunkialueelle 3,5 gigahertsiä. Tämä vastaa siis 3500 megahertsiä. Ja sitten tämmöisiin pienemmillä alueille 26 gigahertsiä, niin se on valtavan tiheä, eli 26 000 megahertsiä. Ja tietysti se, mitä nyt pelätään, on se, että tämä kaikkein tihein säteily lisääntyy erittäin paljon. Mutta aika näyttää. Tämmöinen näköyhteys vaaditaan sitten jo 26 gigahertsiä tukiaseman ja laitteen välillä. Nyt on niin, että DNA saa tavoittelemansa taajuuskaistan 3,5 gigahertsiä. Se maksoi siitä 21 miljoonaa euroa ja tämä toimilupa tuli voimaan viime vuoden alusta asti. Näitä 5G-verkkoja rakennetaan tänä päivänä siis pienemmillä alueille ja ensimmäiset puhelimet ja reitittimet ovat markkinoilla ja lisää on tulossa. Mutta kuka sitten tarvitsee 5G-verkkoa? No puhutaan siitä, että esineiden internetti, itseajavat autot, älykäs yhteiskunta, kaupungit, esineiden internet, niin tarvitaan todella myös tämän virtuaalitodellisuuden ja muiden tämmöisten asioiden tähden, niin tästä on niin paljon tohkattu suorastaan. Mutta on myös mielipiteitä sekä että, joissa on todettu sitten, että tässä on lehti 5, numero 5, Mikrobitti 2018, sivu 52. Suurempi kapasiteetti palvella päätelaitteita tuo pintaan sen, mitä varten 5G-verkkoa ylipäätään rakennetaan. Se on ensisijaisesti tarkoitettu esineiden internetille. Ihmiset pääsevät nauttimaan siitä siinä sivussa. DNA:n Jarkko Laarilla on selvä näkemys siitä, miksi parempaa kapasiteettia tarvitaan. IoT-sirut, se tarkoittaa siis Internet of Things, eli esineiden internet-sirut, ovat kehittyneet todella edullisiksi. Yksittäisen laitteen hinta on vain muutamia dollareita tai vähemmän. Samaan aikaan 5G-standardissa niiden sähkökulutus on speksattu todella pieneksi. No juu, mutta sitten on myös toisenlaisia mielipiteitä, joissa on lähdetty sitten ajattelemaan sitä, että ei tämmöistä tarvita. Ja Aalto-yliopistossa pitkään mobiiliverkkoyhteyksiä tutkinut Jukka Manner on sitä mieltä, että 5G-verkon kanssa ollaan lähdetty hätäilemään. Hän on sitä mieltä, että en keksi yksityiskäytössä yhtään sovellusta, joka tarvitsisi 5G:n mahdollistamia nopeuksia. Gigahertsitaajuuksilla toimivan 5G-verkon saatavuus tulee kaiken lisäksi olemaan aluksi todella rajallista. Luultavasti vain suurten kaupunkien keskustoissa, aivan kuten 4G-verkon alkuvaiheessa. Olisiko viisaampaa suunnata enemmän voimavaroja liian ruuhkaisen 4G-verkon kapasiteetin paranteluun? Ja sitten hän toteaa myös tässä, että jos katsoo siirtymää 2G, 3 ja 4G-verkkoihin, on kullekin sukupolvelle ollut selvä tarve. 5G:lle ei sellaista ainakaan nopeudessa ole. Tuntuu, että yritetään keksiä käyttökohteita, jotta voidaan perustella 5G-verkon rakentaminen. Jos niistä jotain voi päätellä, niin 5G-verkko rakennetaan lähinnä yrityskäyttöön eikä kuluttajille. Näin hän toteaa. No, jos me ajatellaan sitten tätä muuta tekijää, niin tämä suurempi taajuus,
Eli mitä enemmän näitä hertsejä sitten on, niin sen suurempi maksiminopeus. Ja silloin tämä korkeampi taajuus merkitsee myös lyhyempää aallonpituutta, josta seuraa heikompi kantama ja läpäisevyys. Ja silloin se merkitsee, että signaalin saaminen asuntoihin tulee vaikeutumaan entisestään. Jos esimerkiksi mennään hissikoriin, niin sehän on tämmöinen Faradayn häkki, jossa sitten tämä mobiilidaatta ei kyllä kulje. Ja tämä käytännössä tarkoittaa sitä, että näitä antenneja ilmestyy taajemmin kuin näissä 4G:n kohdalla. Tässä on esimerkiksi Turun Sanomissa uutisoitti, että Vasaranmäkeen rakentui 5G-kotilaajakaista. Ja nämä tulee todennäköisesti yleistymään sinne, missä ei voida tätä valokuitua sitten rakentaa, niin tällä 5G-kotilaajakaistalla niin tehdään niin, että laitetaan seinään tämmöinen 5G-vastaanotin ja sisälle reititin, ja tämä modeemi on sitten integroitu ulkoantennin. Ja tällä tavalla saadaan nopeutta 750 megabittiä sekunnissa, ja asennus maksaa 500–700 euroa alueelle, jolle kuituyhteyttä ei siis kannata rakentaa. Tämmöistä siis on ajateltu ja hankittu, ja on tietysti sitten mahdollista ja hyvin ikävä skenaario se, että jos tähän 26 GHz mennään, niin silloinhan se tarkoittaa sitä, että jokaisessa kadun pylvässä on tämmöinen lähetin, ja silloin me ollaan jatkuvassa säteilyssä tosi paljon. Ja kun ajattelin, niin se on herättänyt huolta kyllä tutkijoissa. Tämmöisiä väitteitä on nyt esitetty, että syöpä tulee yleistymään, mehiläiset kuolevat ja niiden määrä on vähentynyt ja yleensä hyönteisten määrä on vähentynyt. Miesten hedelmällisyys on laskemassa ja ihmisten DNA on viottumassa myöskin. Jos ajatellaan sitten näitä miesten sterilisyysasioita, niin Suomessa ja Tanskassa on jopa se, että peräti 78% miehistä on steriilejä jo tänä päivänä. Ja Sveitsissä tuo luku on 65. Johtuiskohan se siitä, että ainakin vuodesta 1999 tai 2000 lähtien, niin näitä kännyköitä on pidetty taskussa ja sitten pidetty näitä kannettavia laitteita sylissä, niin totta kai ne vaikuttaa sitten näihin sukusiittiöihin ja näihin soluihin. Ja nyt tämän vakavan huolensa onkin ilmaissut tosiaan 200 eri tutkijaa, jotka edustaa 41 eri maata. Ja he on esittänyt, että komissiolle, siis EU-komission jättämässä vetomuksessa, he toteavat, että 5G-teknologia on tehokas vain lyhyillä etäisyyksillä, koska se läpäisee heikosti kiinteän materiaalin. Ja siksi verkon täysmittainen lanseeraus edellyttää äärimmäisen tiheä antenniverkostoa kaupunkialueille ja siten moninkertaista altistumisen säteilylle. Ja maailman terveysjärjestöhän WHO luokitteli 2011 kaiken langattoman säteilyn mahdollisesti karsinogeeniseksi ryhmään 2G. Ja viime vuosina tiedemiehet ovat löytäneet uusia todisteita siitä, että matkapuhelinten ja mastojen säteily aiheuttaa syöpää. Ja tässä on Rainer Nyberg, professori eläkkeellä, ja Lennart Hardell, syöpäkirurgi, professori Vaasasta, niin hän on Örebrosta ja Nyberg Vaasasta, ovat sanoneet, että on epäeettistä ja vastoin monta kansainvälistä sopimusta pakottaa ihmiset ja koko väestö voimakkaan 5G-säteilyn altistumiseen, kun nykytieteen valossa aiempien järjestelmien vaikutukset voivat aiheuttaa erittäin vakavia seurauksia. Näin siis tiedemiehet ovat tätä mieltä, ja tämä on myös syy, miksi ainakin aluksi niin Brysseli oli hyvin varauksellinen, ettei he ota ollenkaan tätä 5G-verkkoa Belgiaan, mutta nyt ilmeisesti on mielet hivenen muuttumassa. Ja Sveitsin Geneven kantoon niin parlamentti päätti vuonna 2019, että sen alueella sijaitsevat 5G-hankkeet keskeytetään ja että niitä saa jatkaa vasta, jos saadaan mobiiliteollisuudesta riippumatonta tutkimusnäyttöä 5G:n vaarattomuudesta ihmiselle ja eliöstölle.
Nythän on niin, että tutkijat ovat osoittaneet, että mikroaaltosäteily langattomasta tekniikasta aiheuttaa oireita, kuten univaikeuksia, epänormaalia väsymystä, ahdistusta, keskittymisvaikeuksia, muistihäiriöitä ja useasti niin sanottua psyykkistä huonovointisuutta. Tämä on ikävä ja todella vakava asia. Ja jos ajatellaan näitä raja-arvoja vielä, meidän täytyy huomioida, että säteily niin kuin tavallaan kasautuu. Ei se ole kysymys vaan siitä, että se säteilee kerran, vaan sitä säteilyä tulee kaiken aikaa, jolloin tavallaan kertyy tämmöinen säteilyannos tätä elektromagneettista radiotaajuussäteilyä. Tällä hetkellä ei ole mitään syytä suurempaa huolta. Tosin näitä on mitattu monissa paikoissa, on tutkittu näitä asioita. Ja voit mennä tutkimaan vielä tarkemmin niitä tämmöisestä www-osoitteesta, kun 5G ja tieto.fi. Siellä on ihan siis lukemia Turun seudultakin, että voit mennä niitä sieltä sitten katsomaan, minkälaisia lukemia löytyy. Jos ajatellaan tätä kansainvälistä vertailua siitä, että minkälaista määrää säteilyä niin voidaan käyttää ja on käytetty, niin tässä näet, että Sveitsi, Liechtenstein, Luxemburg, Kiina, Puola, Italia ja Venäjä, niin ne menevät 10 mikrovatilla 4 senttimetriä kohti, eli se on hyvin pieni alue, niin siihen saa kohdistuttua 9,5 ja 10, mutta Suomessa tuo arvo on 1000 mikrovattia, siis se tarkoittaa samaa kuin 10 wattia 4 metriä kohti. 10 wattia 4 metriä kohti. Tämmöinen on tilanne, eli me ollaan kansainvälisesti ja ilmeisesti myös muut Pohjoismaat niin aika huolettomia tässä suhteessa, että näinkin suurta määrää hyväksytään. Sen tähden olisi syytä tutkia tätä puolueettomasti tosiaan tätä asiaa, että voidaanko tällaista viedä eteenpäin tämmöistä hanketta, joka on hyvin tuommoinen epävarma ja vaarallinen. Kun tätä on sitten kyselty, niin Stukista, eli siis Säteilyturvakeskus Suomessa, niin se on todennut näin tästä ionisoimattomasta sähkömagneettisesta, siis elektromagneettisesta säteilystä, että radiotaajuisen säteilyn terveysvaikutuksia on selvitetty tuhansissa tutkimuksissa, he toteaa. Tämänhetkisen tiedon mukaan matkapuhelimen säteily ei aiheuta haitallisia terveysvaikutuksia missään käyttötilanteessa. Radiotaajuisen säteilyn ainoa tunnettu vaikutus ihmisen on kudosten lämpeneminen. Suomessa sovellettavat enimmäisarvot suojavat liialliselta lämpenemiseltä. Puhutaan semmoisesta SARS-arvosta, joka on jokaisessa kännykässä, niin siinä on tämmöinen SARS-arvo, joka sitten pitää olla määrättyjen arvojen mukainen. No, tämä on sikäli erikoinen, että tämä Stukin kanta, koska toisaalta heidän omilta nettisivuiltaan niin voi todeta, että WHO:n alainen kansainvälinen syöväntutkimuskeskus IARC on luokitellut kännykkäsäteilyn mahdollisesti karsinogeeniseksi. Matkapuhelimien terveysvaikutuksiin sisältyy vielä epävarmuuksia, joten lisätutkimukselle on tarvetta, näin Stukki toteaa. Ja tästä syystä Stuk suosittelee välttämään erityisesti lasten turhaa altistumista matkapuhelimien säteilylle. Altistumista on helppo pienentää esimerkiksi käyttämällä handsfree-laitetta puheluiden aikana ja suosimalla pikaviestejä puheluiden sijaan. Matkapuhelinten käyttöä koskevalle kielolle koulussa ei ole säteilysuojelullisia perusteita, Stukki toteaa. Ja edelleen he sitten mainitsee, että säteilyllä altistumista voi vähentää yksinkertaisin keinoin. Päähän ja kehon kohdistuva säteilyä voi vähentää pitämällä laitetta
puheluiden aikana kauempana kehosta ja käyttämällä handsfree-laitetta tai puhelimen kaiutin toimintoa. Huonossa kentässä laite säteilee paljon voimakkaammin kuin hyvässä kentässä. Jaettaessa älypuhelimen verkkoyhteyttä muille laitteille puhelin on hyvä pitää esimerkiksi pöydällä taskun sijaan. Ja sitten myöskin tässä on todettu, että matkapuhelinten terveysvaikutuksiin sisältyy toistaiseksi joitakin epävarmuuksia. Tämän vuoksi STUK suosittelee välttämään etenkin lasten turhaa altistumista matkapuhelimen säteilylle. No tämä tuntuu kyllä niin kuin siinä mielessä omituus, että toisaalta he toteavat, että ei ole terveysvaikutuksia, sitten kuitenkin kehottaa välttämään lasten turhaa altistumista. Ja en tiedä, tämmöistä väitetään, että ne, jotka on tämmöisessä teknologiassa ollut mukana, niin ovat itse hyvin varovaisia kyllä sen käytön suhteen. Ja onhan niin, että näihin Nokia-puhelimiinkin yleensä, niin niissähän käyttöohjeessa sanotaankin, että pitäisi 2 senttimetriä pitää niin kuin rakoa pään ja sitten tämän laitteen välillä. Ja jonkun mielestä on syytä tämmöinen kännykkä esimerkiksi sulkea, jos menee nukkumaan yöksi, tai ainakin jos se on päällä, niin laittaa toiseen huoneeseen. Eli ei nämä ole semmoisia laitteita, joita sitten ihan saisi pitää minä leluina. Ja tämä on sikäli vaan, kun lapset on jatkuvasti näiden laitteiden kanssa tekemisissä, näiden älypuhelinten kanssa, niin on selvää, että terveysriskit on mahdollisesti kasvamassa. Ja vanhempien tehtävä on huolehtia siitä, että näitä laitteita käytetään sitten asianmukaisesti eikä liikaa. Ja tässä suhteessa tuntuu, että Suomessa on niin kuin menty kyllä vähän niin kuin hakoteille. Ruotsissakin on jo Ruotsin kouluissa niin kännykän käyttö koulupäivän aikana, niin se on kielletty. Ja myös Ranskassa on käsittääkseni vähän samaa suuntaan menty. Eli meidän täytyy ajatella tulevia sukupolvia, ja siinä mielessä tämä 5G-verkko ei ole mikään hyvä asia. Ja monen mielessä se on nyt sitten hienoa, kun päästään videostriimejä ja pelaamaan nopeammin. Niin musta tuntuu, että ei pelkkien pelaajien tähden niin kannattaisi koko väestöni altistaa tämmöisille asioille. Elektromagneettista radiotaajuussäteilyä on tutkittu jo 10 vuosien aikana, ja siltä osin olemassa tuhansia tutkimustuloksia, jotka on negatiivisia ja semmoisia huolestuttavia. Ja nämä pitäisi myös ottaa huomioon ja tutkia, ja jonkun pitäisi koordinoida ne tulokset. Ja nyt tämä tutkimus, jota tehdään 15 vuoden sisällä, niin se on ihan... Ei sillä ole mitään merkitystä, se on liian pitkä aika. Nyt on kiire tehdä näitä tutkimuksia, jotta saadaan sitten semmoista tietoa, mikä olisi luotettavaa. Ja niin kuin sanottu, on olemassa paljonkin tutkimuksia, mutta tuntuu, että mediaa ei kiinnosta 5G-kriittiset tutkimustulokset, vaan mennään sillä linjalla, kun operaattorit haluaa tätä. Ja niin kuin ymmärrät, jos siitä maksetaan 21 miljoonaa jostain oikeudesta, niin jokainen ymmärtää, että siellä pyritään suuriin taloudellisiin voittoihin aikaan päälle, jotta tuo raha saadaan takaisin. Eli mahdollisimman nopeasti luoda näitä verkkoja. Ja jotta sä ymmärtäisit tämän laajuuden nyt tässä asiassa, niin tämä 5G-verkko ei tule ainoastaan siis kaupunkeihin, vaan maaseudulle, ja kaikkiin maihin maailmassa. Tämä on pyritään siis semmoisen koko maailman kattavaan suureen verkkosysteemiin, ja se liittyy nimenomaan tähän esineiden internettiin, ja silloin tällä verkolla voidaan seurata kaikkia ihmisiä ja laitteita, joissa on mikrosiru. Eli tämä tulee nimenomaan näitä seuraamaan ja sitten kertomaan operaattorille tai kuka sitä sitten käyttää. Tämä on hyvin mielenkiintoinen kysymys. Eli tämmöinen verkko voi niin kuin tavallaan tutkia, mitä älyjääkaapissa on tai mitä sieltä puuttuu. Näin pitkälle voidaan ajatella. Ja tietysti tämä voi liittyä myös tuohon
moniin muihin sovelluksiin sitten, kun tulee esimerkiksi semmoisia kulkuvälineitä, joissa ei ole kuljettaja, että se on itseohjautuva. Siihen liittyy tietysti monta eri asiaa, mutta tämä 5G on laaja-alainen hanke ja siihen on paljon ollaan satsaamassa. Mutta meidän pitäisi rukoilla, että Jumala voisi jotenkin tätä jarruttaa, koska tämä ilmestyskirjan 13. luvun pedonmerkkijärjestelmä, joka tulee aikanaan sitten kaupankäyntiin, niin tämä saattaa myös olla siihen jollain tavalla kytköksissä todennäköisesti. Mutta aika näyttää. Me rukoillaan, että taivaissa panet jarruja näille 5G-intoilijoille ja vaikutat, että päättäjät, niin poliitikot lyö jarrua näillä hankkeilla ennen kuin on tutkittu tieteellisesti, että onko se turvallista ja otetaan myös ne kriittiset tutkimustulokset esille. Me rukoillaan, että lapset ei altistuisi turhaan tälle kännykkäsäteilylle, vaan todella vanhemmat ymmärtäisi rajata sitä käyttöä ja myös turvallisesti käyttää noita laitteita. Kiitos Herra siitä, että sinä todella hallitset ja vaikutat väkevällä tavalla niin, että me saadaan käyttää näitä laitteita niin kuin Jumalan kunniaksi eikä sieluvihollisen hyväksi. Varjelle myös sairastumisilta ja kaikilta semmoiselta vihollisvoimalta näissä laitteissa ja tukiverkoissa. Me rukoillaan, että niitä antenneja ei laiteta koulujen lähelle eikä lasten lähelle.